Eli nyt ollaan tässä Nallikarin tiellä, eli käännyttiin just tuosta tänne, ja nyt meillä on sitten määräpäänä Irjalako se on? Joo, Irjalaan ollaan menossa. Pitikö tästä kääntyä vasemmalle? No se lukkee. Lukkeeko? Irjala, joo. Eli tästä heti ensimmäinen vasemmalle. Lukkee näköjään Irjala ja lähdetäänpä kahtomaan. Mitä sieltä löytyy? Tästä mennään oikealle muistaakseni. Joo, kesäkoti Irjala siellä näyttää oikealle näyttävän. Eli kääntäpä sinne sitten. Körrytelläänpä vähän matkaa. Suoraan vaan ja taitaa joku palloiluhalli olla tuossa oikealla, mutta Nallisportti. Nallisportti, joo, mutta se ei ole meidän määränpää. Eli tästä vasemmalle taas ja sitten tänne tämmösiin jännän värisiin taloja kohti. Täällä sitten on Irjalaa. Kyllä vain. Tässä on päärakennus. Joo, ja sitten tuolta löytyy mökkejä.